No niin, nyt mä pelaan silleen, että aikana niin mä saan niille vaan pelata koko matsi. Okei, legitisesti. Annan tää. Alkaa ihan hyvin, ainakin. Mukava pikkusen. Okei. Mä voisin ehkä tonne. Kyllä mä menen tonne vauhtiin. Mutta mä en saa tosiaan ottaa mitään muuta. Vaan kun ne jutut, mitkä saan täältä. Okei. Missä se? Tuossa on se valtti. Joo, mä voisin käydä hakea tän valtin kuin itellä. Okei, mä vaan menen tähänkin. Eikö niin muuten? Noniin. Missä niitä on? Meneekö se poistettu? Häh? Missä täällä ne oikeesti on? Ei tullut. Tää. Onks tossa? Ei. No mä voisin kyllä tuonne. Missä niitä oikeesti on? Ei kun niin mä sanon ottaa. Voi vitsi. Joo. Mä sanon mä pärjään kyllä näillä luuteilla. Mä tiedän edes miten tuon vauhtin saa auki. En mä löydä niitä itse dynamiitteja siitä. Hyvät luutit oikeesti. Joo mä löin vaikka mun pallo. Onks täällä? On. Kyllä tää on tässä. Ainakin. No. On tää tossa mestassa niinku. Onks tuolla? Tuolla menee, joo. No niin nyt. Nyt saadaan. Ja tää on koppi. Mitä tää tekee? Tällä vitsin mukaan tai jotain. Ei mitä? Mulla mukaan enää. Mitä? Just. Mä huonon pelaaja tai sit. Aina kyllä se oli varma. Ihan varmana alivotti. En mä nyt jaksa. Mä en jaksa kun mun kaveri puhuta. Aha. Tuolla on vihu.
Tääkin on joku botti. Miksi mulla on bottiservi? No tuolta ampuu sitten joku toinen. No joo. Oliks toi botti? En tiedä. Ei varmaan. Musta tuntuu, että tää alkaa vähän. Se vihuu. Jos mä voisin kyllä parantaa tänne. Okei. Oma. No. Jäi. Eikö niin mä en sanonut. Eikö niin tosiaan hiiliä mä saa ottaa, mutta en muuten saa ottaa mitään muuta näistä. Mä voisin mennä tonne. Mä melkein levit lipsaa ja alasta. Ei mistä niitä? Täällä on vihuu muuta. No sillä oli ainakin koulu. Tossa. Et sä jaksa sulaa pesäpallon lailla. Itse. Mä vihaan näitä pesäpallon lailla käyttäjiä. Joo, onneksi kyllä kämppi. Ei oo. Se sit varmaan topetti. Mä pidän nopea näytöstä. Okay, mä pidän tän meidän arvipaan tossa. Toi oli mulla jo. Onhan ihan turha näin. Eikö näin? Ei tota. Toi. Jos mä löydän kohta miniseeri, niin ei jumo, niin siitähän ääräsettä mä just se. Eiks tää apina seuraa? Okei. Miks mä nyt osun? Mä jaksan mä boksa siitä. Miten? Miten mä en osu? Kamaan toi ampuu. Vittu. Mitä? No niin nyt se. No niin vihdoin. Melkein kuoli. En mä kyllä kruunua halua. Tänä voi mä sen kyllä ottaa. Ihan sama. No niin, nyt toi ampuu tuolta. Toivottavasti tää kuuluu hyvin. No niin. En mä kyllä enää tonne pääse. Okei. Otettiin vähän hiiliä. Onko tässä? Näistä voi tulla tilpitti. No ei sieltä tuu. Okei, tää hiiliä aina. Kuinka pitkä tästä videosta tulee? Mä voisin tehdä ehkä toisenkin videon. Tän kyllä varmaan teen.
ellei meillä kestä 5 vuotta edityä. Totta kai ne menee sinne sisälle ja ei ollut edes mitään hyödyllistä. Onks toi... On se valkka käyty? Okei, eipä. Okei, tääkin on botti. Mä päästän sen tyypin, noin. No. Mitä tää ei tekee? Hei. Mä voisin käydä kattoo ton vaultin. Nyt ois minä ottanut nyt mitään juttuja, mitä mä en oo niinku sanottu, koska mä en oo ite hirveesti kyllä kattonut. Täällä vaultissa ei varmaan ees oo mitään. Joo, ei. Tänään ainakaan mitään hyödyllistä. Ja vois tästä vaan mennä läpi. Okei. 9 pelaajaa enää. Mä oon tappanut vaan 6 yhteen. Mitä? Mä voisin ehkä seuraavaksi videoksi niin tehdä sellaisen, että koitetaan ainakin saa 15 tappua. En mä tiedä kuinka kauan mulla kestää, koska... Miksi mä muuten ajoin tonne? En tiedä. No. Legi... Okei. Mihin tää... Okei, tuolla on aava. Onkohan täällä niinku... Missä ne vihut oikeesti on? Tossa. Missä? No niin, sekin oli kotti. Okei, mulla on 7 tappua. Okei, kyllä mä uskon, että mä saan sen 15 tappua ainakin. Ei. Miten tällä botilla oli näin hyvät aseet? Okei, mä legit. No mä olisin mieluusti ottanut kyllä noin. Ei voi mitään. Peli on peli. Siis, miten tuolla tyypillä oikeesti oli tollaset kamat? Oli legit joku botti tai jotain. Tai sit se oli vaan maailman surkein pelaaja, joka osasi vaan pelata. Joka oli vaan tappanut jonkun toisen botin tyypin, millä oli ollut medalja. Okei. Okei, toi on kyllä aito pelaaja. No, pakko lähteä. Kama. No, ei tää kyllä ole hirveen hyvääkään pelaaja. Miten? Jäi. Okei, se on 3 pelaajaa mun lisäksi. Okei. Oi vitsi! Kama. Melkein kuoli. Miten? Yes. Ei. No kun mä ainakin voitan tän haasteen ehkä. Kun tälläkin oli tällaiset. Mä oisin ottanut ainakin tuon Doravakani.
Missäköhän on lisää vihoja? Mä ehkä teen sen sellaisen seuraavaksi videoksi, niin mä teen ehkä ne 15 tappoa tai enemmän. Tai sit mä teen jonkun muun videon. Yli. Joo, nää on botteja legit. Elää jaksa. No se on 1v1. Elää jaksataan botti. Joo. Ei. No mä ainakin voitin tän. Naps. Mitä mulla bugaa? No joo. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siitä asti.